Mä olen Mörkö, ja tämä on Mörköperjantain viimeinen Top 5 mainokset jakso. Jotkut teistä on kysynyt, eikö mä vois näyttää tässä sarjassa joskus sellaisia mainoksia, joissa mä oon itse ollut mukana. No mä en voi, koska mä en ole onnistunut jäljittämään niistä ainuttakaan. Siitä on 15-20 vuotta, et en tiedä, ehkä ne jostain vielä vois löytyä. No niin, mutta tänään on vuorossa nyt sitten tunnettuja henkilöitä mainoksissa ja aloitetaan ensimmäisestä. Tämän mainoksen tekemisestä meni vielä yli 20 vuotta siihen, että televisiosta alkoi tulla Salatut elämät. Silloin ei kukaan vielä tiennyt, että tästä näyttelijästä tulee joskus Ulla Taalasmaa. Mainos on vuodelta 1976 ja hän mainostaa siinä Fazer Kakao. En tiedä kuinka monta koota siinä sanassa on, mutta Maija-Liisa Peuhu kertoo kaakaosta. Se kaakao, jota lapsena juotiin, tehtiin oikeasta kaakaojauheesta ja se maistui todella hyvälle. Tämä uusi Fazerin aito kaakao on ihan samanlaista. Oikeaa kaakaojauhetta. Ja meidän lapset pitää siitä kovasti. Äiti, mä lähden nyt! Tuu ensin kaakkaolle. Toi meidän Hessu tykkää, kun se saa sekoittaa tästä ihan itse, oman makunsa mukaan. Fazerin aidosta kaakaosta. Sanokaa Fazer, kun haluatte hyvää kaakaota. Vuosikymmenten varrella on tehty hyvin monenlaisia Hartwallin Jaffa-mainoksia. Tässä kuitenkin nyt on mukana tunnettu henkilö, joka on tuttu laulajana ja näyttelijänäkin. Viktor Klimenko lähtee kauppaan hakemaan Hartwallin Jaffaa. Nyt kauppaan. Hartwallin Jaffa. Tässä Valion viilimainoksessa esiintyvä henkilö tuli myöhemmin paljon paremmin ihmisten tietoisuuteen Mustan pörssin mainoksista. Näyttelijä on Tuija Piepponen ja katsotaan, millaisesta viilistä hän tykkää. Ei tarvitse enää omaa viiliänsä etsiä. Tykkää sitten pitkästä tai pätkästä. Tätä valioviiliä on helppo lusikoida, oikein kunnon viiliä. Hyvää valioviiliä. Harva enää muistaa AAA-kahvia, mutta huomattavasti useampi muistaa nämä veteraaninäyttelijät, jotka on aloittanut uransa jo 1930-luvulla, nimittäin Ansa Ikonen ja Tauno Palo. Mainoksessa on se huvittavaa, että mainoksessa kerrotaan, että tämä ikään kuin ei ole ollenkaan mainos. Katsotaan, millaista kahvia juodaan. Kuvattiin sisällä tai ulkona. Oli talvi tai kesä, hyvä kahvi tivistää. Totta! Tuo oli Tauno sun paras repliksi tänään. Minä en mainosta. Pidän todella hitaasta kahvista. Suomen kansan suursuosikit Ansa Ikonen, Tauno Palo ja 3A:n kahvi. Myös tässä viimeisessä mainoksessa on paremmin Salatuista elämistä tunnetuksi tullut näyttelijä Anu Palevaara. Tämäkin mainos tehtiin jo monta vuotta ennen Salatut elämät -kuuluisuutta. Anu Palevaarahan näytteli Salatuissa elämissä Jenni Vainio. Mut nyt hän mainostaa Eloveenaa. Elon polku on mutkainen, arvaamaton, siltä poiketa jokainen voi. Jäljellä on laulu yhteinen mielessä soi. Elon voima ja rikkaus, riemu ja rakkaus, onnesta osa sen saat aina uudestaan. Elon lempeä on Eloveena.
Tämä oli viimeinen osa Mörköperjantain Top 5-sarjaa, nimittäin näistä mainoksista. Jos sulla on hyviä ideoita johonkin muihin Top 5-jaksoihin, tai yleensä muuten hyviä ideoita tähän Mörköperjantaihin, kerro tuossa alhaalla tai laita sähköpostia morkoperjantai@gmail.com. Heippa!